Jätä jokainen paikka parempaan kuntoon kuin mitä se oli tullessa. Joo. Tervetuloa Kempen podcastiin. Tämän podcastin koko idea on päästä pureutumaan syvemmälle mielenkiintoisten mielten syöväreihin, joten ei muuta kuin aloitetaan. Oikein paljon tervetuloa. Nice. Okei. Okay. Mikko Kempen podcast jakso 3. Vieraana huikea Jaakko Halmetto, ja niille, jotka Jaakko ei tunne, niin Jaakko on kirjoittanut kirjoja pakurista ja superfoodeista ja matkanut maailmalla ja tunnetaan myös yhtenä biohakkerina ja sitten sen lisäksi huikea vaan tyyppi. Yksi mun suosikki miehistä Suomessa ja huikea tietoisuus, ja mä muistan, kun mä Jaakon eka kertaa jollain lailla scouttasin, kun mä tulin takaisin Enkkeihin, että joku sanoi, että sun pitää ehdottomasti tsekata Jaakko Halmetto. Sitten mä katsoin, ja sillä oli joku luksus penthouse tuolla Tampereen keskustassa, ja kävin kattoon, ja mielenkiintoisen konseptin, sen playbookin olit kehittänyt. Ja mä muistan siitä, kun sä pidit semmoisen pienen luennon, ja sitten mä mietin, että no on aika nuorena, aika syvällisiä ajatellut, koska en tiedä, kuka muu olisi kehittänyt jonkun tämmöisen niin kuin vastaavan playbookin omasta elämästä, siis tämmöisen niin kuin tavoitteellisen listan ja unelmien täyttämisen niin kuin, kirjan, jos mä oikein olen ymmärtänyt. Niin voit ehkä kertoa, jos aloitetaan siitä, että miten sä ylipäätään, niin kuin, missä sä sait tommosen niin kuin idean edes kirjoittaa ton tapaisen kirjan, ja ehkä sä voit kertoa siitä, että mitä se sulle on tarkoittanut ja mikä sen kirjan idea oli. Meikä kysyy ekana vaiheessa, muistatko, missä me tavattiin ekan kerran? Oliko se siis sillä katolla vai? Ei, mä muistan, että se oli sillä katolla. Joo. Nyt nämä on niin kuin hämmentäviä, aina kun itsekään ei muista. Muistan, että on joskus pitänyt muutamankin luennon itse asiassa tosta aiheesta, ja varmaan siellä on ollut joku tämmöinen pikku räntti, mutta hommahan varmaan lyhykäisyydessä on mennyt niin, että aikanaan nuorena poikana, kun jotain self-help-kirjallisuutta on tullut ihan vähän selattua, ja sitten kaikki on puhunut, että niin kuin aseta tavoitteita ja kirjaa niitä ylös ja sitä ja tätä. Ja, niin sitten on niin kuin tietyssä muodossa tehnyt itse koneelle listoja eri aiheiden tiimoilta. Ja sitten se jossain vaiheessa muotoutui sillain, että mä kirjoitin ehkä semmoisen 100 sivua itselleni vähän sillain syvemmin sillä, että niin kuin minkä takia mua kiinnostaa mennä asiaa kohti. Ja sitten tavallaan avasin niin kuin kaikkien arvojen ja muiden niin kuin aspiraatioiden kautta paljon syvemmin sitä pakkaa. Ja sitten se oli mulle semmoinen työkalu, että mä varmaan useamman vuoden ajan aloitin päivän, sillä mä siis lopulta printtasin ihan niin kuin fyysisen kirjan siitä. Ja tässäkin oli yksi idea, se oli aika semmoinen niin kuin iso kokonen. Että niin kuin jotenkin vähän tämmöisenä NLP-juttuna, että niin kuin tärkeimmät asiat on jotenkin fyysisesti isoja myös. Että kaikki ei jotenkin samassa pötkössä ja samanlaisia listoja, vaan että mä niin kuin korostin niitä myös sellainen fyysisesti sinne. Mutta se oli ehkä enemmän semmoinen työkalu myös käydä sitä läpi, että miten vuosien varrella omat tavoitteet tai suunnat tai arvot tai ajatukset ja kaikki elää. Koska sitten mä huomasin aina välillä, että en kiinnosta enää yhtään niin kuin toi juttu, mikä oli jossain vaiheessa niin kuin mukavasti hirveän tärkeä. Ja sitten se oli ehkä ennen kaikkea kiinnostavaa nimenomaan perata sitä ajatusmaailmaa, koska mä tein sitä ensinnäkin tosi tavallaan rauhassa. Et se ei ollut vaan semmoinen, että mä nyt jossain välissä vähän 10 minuuttia laitan aikaa siihen, että mä nyt mietin, että mikä mua kiinnostaa, vaan sillä, että se oli niin kuin tosi monen tunnin duuni rauhallisissa tiloissa, että mä oikeasti niin kuin tämmönen Kahnemanimainen niin kuin slow thinking, että oikein perkaa ja miettii, että mihin johtopäätöksiin ja sanotuksiin mä niin kuin päädyn näistä. Ja sit kun sä aina palasit siihen sillä, että niin joo, että tommoseen päätelmään mä oon päätynyt silloin, kun mä oon oikein niin kuin hyvässä tilassa miettinyt tätä. Että okei, mä voisin ottaa ton oman ajatuksenkin vähän niin kuin vakavammin. Että se vahvisti tiettyjä juttuja ja vähensi sellaista tietoisen mielen kyseenalaistamista tai sellaista niin kuin jotain mentaalista akrobatiaa, että sitten selkeytti niitä juttuja, mitkä oli tärkeitä. Ja sitten toisaalta nimenomaan sitä, että vuosien varrella sitten tuli aika hieno reflektointipinta sille, että miten jos joku arvo tai joku suunta muuttuu, niin se muuttaa ihan hirveän montaa tekijää siinä koko paletissa, mutta niin, ei mulla ollut siihen koskaan mitään mallia tai muuta. Se oli ehkä enemmän semmoinen, että mä kirjoitin itselleni vaan asioita kirkkaaksi just sen takia, että musta on aina tuntunut, että me ollaan helposti vähän kuitenkin pinnallisesti mennään vaan eri suuntiin, ja sitten itselle semmoisena niin kuin systemaattisena hahmona, niin se oli jotenkin semmoinen työkalu avata niitä juttuja, mutta on mulla edelleen se, kyllä mä sitä käyn aina välillä läpi. Ja siellä on niin kuin keskeiset
elämän aihealueet ihmissuhteista, erilaisia unelmia ja talouteen ja työjuttuihin ja harrastuksiin ja kaikkeen mahdolliseen. Ja sitten siellä on niinku listattuna erilaisia ajatuksia ja juttuja ja se on, no, hyvä kun muistutit itse, pitää ottaa se taas tarkempaan tarkasteluun itsekin. Onko sulle muuten ollut itselle jotain vastaavaa? No joo, voin mä tässä lyhyesti vastata. On mulla ollut silloin, kun mä olin Jenkkeihin muutin, niin mä itsekin aloin just lukea, se oli 99. Mä olin 19 ja sitten mä joskus 20-21-vuotiaana aloin kirjoittaa, ei ollut niin hieno kirja, mutta se oli semmoista niinku, vähän niin kuin päiväkirjaa ja sitten mä alkoin siihen niinku laittaa kaikkia kuvia ja miettiä tavoitteita ja just eri elämän osa-alueet, mutta mennään tuohon takaisin tuohon sun, niin siihen, että et minkä ikäinen sä olit silloin, kun sä asuit Tampereella ja mitkä silloin sulla oli niinku tärkeimmät jutut ja miksi? Niin, no mikä on ollut... niin kuin eri osa-alueista, että mitä sä silloin niin kuin ajattelit, mitkä oli tärkeitä, minkä ikäisenä sä silloin olit? Joo. Mikä on ollut silloin varmaan joku 22 tai jotain sitä luokkaa. Ja ne isot teemat varmasti on edelleen ihan samoja, että eihän niin kuin tämän tyyppiset jutut kuin, niin kuin terveys ja ihmissuhteet, ja ne nyt sinällään mihinkään muutu, että ihan samalla lailla ne on fokuspisteitä kaikissa elämän vaiheissa, mutta varmaan silloin on ollut kuitenkin sitä, että on ollut tietyssä mielessä enemmän kiire, on ollut tavallaan jotenkin sitä nuoruuden vaihetta, että kun sä ekaa kertaa jotenkin tajuat, että niin kuin kaikki on auki ja jotenkin sä voit tehdä ihan mitä vaan, niin itsehän ainakin niin kuin täytin sen sitten ihan niin kuin kaikella, että silloin se niin kuin fokus on pirstaloitunut aika moneen suuntaan ja tosi moneen tavallaan projektiin ja muuhun, mitä on lähtenyt jotenkin tutkimaan ja se on ollut silloin varmasti tarpeellista, mutta silloin se on ollut ehkä enemmän just sellaista jotenkin tutkimusmatkaa siihen, että mikä nyt, kun tässä on niin paljon kaikkea, mikä mua innostaa ja kiinnostaa ja on sellaista niin kuin jotenkin kehossa on vähän liikaakin energiaa. Jos miettii jotain vitsi teinipoikaa, niin vähän sitä samaa spiriittiä, niin sitten jotenkin, että yrittänyt hahmottaa sitä karttaa sen niin kuin pohjalta, että miltä tämä maasto nyt sitten näyttää, mutta se ei ehkä ole siis selkeytyksen vuoksi, se ei ole varsinaisesti ollut niinkään semmoinen niin kuin tavoitekirja tai näin, vaan se on ollut myös paljon sellaista, niin kuin, ehkä joku affirmaatio voi olla jopa lähempänä, että mä oon niin kuin pyrkinyt kirjoittamaan tai sanottamaan itselleni jotain olennaisia juttuja niin, että et missä muodossa mä sen tavallaan itselleni sanotan, sen jonkun ison teeman tai asian tai minkä tyyppiset lauseet tavallaan summaa tätä jotain kokonaisuutta hyvin, ja sitten niistä on tullut vähän semmoisia niin kuin esimerkki. No, vaikka niin kuin tänäänkin, kun tuosta kävelin, niin yksi, mikä mulla on ollut pitkään, niin on ollut just joku tällainen, että niin kuin, jätä jokainen paikka parempaan kuntoon kuin mitä se oli tullessa. Joo, niin kuin, jätä joku lahja tai muu. Ja se voi olla välillä siis joku, nyt mä keräsin vaan siis joku roskan maasta tai näin, mutta ne voi olla enemmän sellaisia niin kuin nimenomaan isompia konsepteja, minkä kautta sitten vähän niin kuin muistuttaa itse, että jos sä oot jossain tilanteessa ja sitten just katot sillä, että kyllä joku tämän hoitaa tai näin, niin sitten se on ollut itselle vähän sellainen, että no, jos en minä, niin kuka? Niin vähän niin kuin, että se nimenomaan mitä mä tarkoitan, niin on, että sä vähän niin kuin koodaat mieltä sellaisilla yksiköillä, mitkä tekee sitä aika taloudellista. Että siihen ei tuu semmoinen niin kuin jatkumo, että niin sitten voisi tulla tätä eteen, vaan että se on niin kuin joku semmoinen vähän niin kuin arvopohjasta aivoihin tatuoitu joku yksikkö, mikä kääntyy käyttäytymiseksi. Ja noin voi olla siis just semmoisia konkreettisia, että sitten joku semmoinen pieni teko, joku roskan kerääminen tai muu, niin se on vaan semmoinen enemmän, että no näin mä teen sen sijaan, että se olisi joku niinku hirveän mentaalinen kuormitus siinä taustalla, mutta tämän tyyppisiä jotain, ja ne on aika moniulotteisia, ja voi olla jotain tällaisia, että mä jossain vaiheessa huomasin, että mä vaikka haluaisin, että mulla olisi enemmän valokuvia erilaisista tilanteista ja näin. Ja sitten mä laitan joku, että okei, mun tavoite on ottaa 5 kuvaa joka päivä, riippumatta, että vaikka nytkin todennäköisesti, niin mä en välttämättä tästä hetkestä tai näin, että no joo joo, yksi kaikkien joukossa ja näin. Mutta sitten kun mä otan siihen kun pienen kuvan, ja tääkin oli semmonen, että mä vuosia tein aina, että joka kuukausi mä siirsin kaikki kuvat koneelle, tein siitä tavallaan sellaisen kollaasin,
ja sitten kirjoitin vähän niin kuin vuosikirjan itselleni. Mitä siinä vuonna tapahtui? Mitkä oli siistejä juttuja? Mitä mä haluan lisää? Mitkä oli tärkeitä? Okei, toi tapahtuma oli siistiä. Okei, toi seikkailu ja okei, tätä mä opin ja näin. Mutta sitten kun ne kuvat jotenkin niin kuin visualisoi sitä kokemusta niin paljon vahvemmin, niin just jostain tollaista syntyi se, että okei, mun tarvii vaan niin kuin yksinkertaisesti ottaa enemmän kuvia myös niistä asioista, mitä mä en ollut aiemmin pitänyt tärkeänä tai jotain. Mm. Että vähän tosta antaa jotain suuntaviittaa siitä, mutta aika semmoinen niin kuin loppujen lopuksi pragmaattinen juttu, että aina oli lopussa vähän niin kuin ne, että mitkä ne on ne action stepit. Että okei, nämä menee tästä kappaleesta vähän niin kuin käytäntöön. Joo. Ei, mutta siis toihan mun mielestä ihan niinku huikeeta, että kuinka moni oikeasti meistä tekee, niinku, että mä itsekin havahduin siihen, että sitten joskus myöhemmin, että tavallaan, että se joskus silloin 22-vuotiaana itsekin kirjoitti tavallaan, ja mäkin kirjoitin sitä tavoite, mulla oli silleen niinku tavoite- ja unelmakirja, eri, ja sitten mä kirjoitin niinku 50 vuoden päähän, ja 30, ja 20, ja 10 vuoden, ja 5 vuoden, ja käymisiä juttuja, ja sitten yritin kirjoittaa, jos mä oikein ymmärsin, niin just semmoisen niinku muotoon, että mä oisin jo, ja eläisin sitä jo niinku tavallaan, vähän niinku affirmaationa. Niin tarkoitiko se sitä, kun sä sanoit, että sä kirjoitit sitä niin kuin, vähän niin kuin enemmän affirmaation muotoon, niin tarkoitiko se sitä, että sä niin kuin, vaikka ajattelisit, että olen elämäni unelmasuhteessa vaikka, tai kirjoittaisit sillä tavalla sitä, niin kuin niitä tavallaan tavoitteita? Tai... Joo, vähän niin kuin toi muotoilu ehkä siihen suuntaan, että miltä se mun ajatusprosessi siinä jossain hetkessä näyttää. Niin, että mä kirjoitan sen vähän niin kuin itselleni semmoisena neurologisena yksikkönä, niin kuin, että tämän tyyppistä ajatusrakennetta mä vahvistan. Ja onko sulla siitä esimerkkiä? No nimenomaan siis just ne voi olla tollasia. Mä nyt en ehkä vähän ole allerginen sille tavalla, että saa vaan tavallaan, vaikka se siis toimii myös totta kai nimenomaan ihan ehdottomasti, että jos sä toistat jotain tollaista rakennetta, mutta ne oli ehkä enemmän nimenomaan sellaisia oman käyttäytymisen tarkkailuita, että miten mä normaalisti ajattelen jossain tilanteessa, ja sitten mä pyrin tavallaan tiivistämään sen semmoiseksi, ei välttämättä niinkään yksiköksi, mitä mä sitten toistan peilin edessä tai näin, niin. Vaan että joka kerta, kun mä katon sen, niin se niinku kantaa monta ajatusta, se joku lause mulle itselle. Mm. Et vähän niin kuin semmoinen chippitiedosto, että sitten se aukeaa mulle itselle niin kun sen isomman datamäärän sisällä. Ja et se oli ehkä sellaista nimenomaan, että jos mun pitäisi tyyppisesti kirjoittaa nyt niin kun elämästä niin kun 10 käskyä itselle, niin vähän joku tämän tyyppinen, että se tavoite siinä oli niin kun summata se iso määrä ajatuksia jotenkin mahdollisimman niin kun yhdelle sivulle tyyppisesti. Et se ehkä siinä, mutta siellä oli myös tota muotoilua, että niin kuin vähän presenssissä, että minä olen jo jotain tai näin, mutta se ei varsinaisesti ollut semmoinen tavallaan tavoite siinä, että sit mä sen takia niin kuin affirmoin niitä, vaan enemmän vaan summausta. Joo, mutta tulee tuossa toi tavallaan se mielenkiintoinen kysymys, että tuossa on niin kuin sekin pointti vielä mun mielestä, että usein kaikissa tämmöisissä itse self-help-kirjoissa kerrotaan siitä ideasta, että jos sä niin kuin mielikuvituksessa näet jo, että sä niin kuin vaikka elät jotain, niin sun kannattaa miettiä itselle se tavoite tai kirjoittaa se niin kuin alas sillä tavalla, että se on niin kuin presenssissä ja että sä elät sitä jo ja sä näet, niin kuin, että mikä se sun tavoite on, mutta sä kirjoitat sen silleen niin kuin positiivisessa mielessä ennemmin kuin vaikka, että haluan lopettaa tupakan polton, vaikka niin sitten siinä tulee niin kuin se, että tupakkaa poltan, niin kuin tavallaan, että se mieleen jää se, niin oliko sulla niin kuin se mietittynä myös siinä ideassa, että mä itsekään en niin kuin tavallaan jotain affirmaatiota yleensä niin kuin sillä lailla, että tuosta tulee niinku Jim Rohn itselle mieleen tuosta sun ensimmäisestä ideasta ja sitten myös siitä, että, niinku, että affirmaatiot ilman mitään tekemistä niin on ihan niinku huuhaata Jim Rohnin mielestä silloin aikoinaan. Mutta oliko sulla niinku toi idea siinä myös? Ja mitä sä oot ylipäätään mieltä tuosta niinku self-help-ideasta? Mm. Että toimiko se, että jos me mielikuvituksella nähdään joku asia todeksi, niin onko sä niinku itse, onko sulla kokemuksia omasta elämästä, että näetkö sen toimivaksi? Mm. Ihan ehdottomasti ja varmaan sen takia se muoto olikin vähän tietyssä mielessä erilainen, että kohtuu nuoresta pitäen itse sai jo niin paljon sellaisia kokemuksia siitä, että itsellä on tietynlainen aika dopamiinidominanssijärjestelmä ja sitten tykkää, että kun niinku kiinnostuu jostain asiasta, siihen laittaa niinku paljon fokusta ja energiaa, niin sä saat asioita tapahtumaan. Ja totta kai niinku, eihän sun tarvitse katsoa kuin ketään tahansa jotain urheilijaa tai muuta. Eihän mitään muuta teekään kuin niinku visualisoi asioita etukäteen ja sen jälkeen niinku ilmentää sen. Mutta ehkä se oli niinku itselle just, että siinä vaiheessa mä olin jo jollain tavalla vähän niinku hiffannut sen, että okei, tässä on tietynlainen prosessi, että jos mä haluan
mennä pisteestä A pisteeseen B, niin siihen on tietynlainen mekaniikka. Mutta sen jälkeen se kysymys herää nimeltään, miksi? Niin. Et, no, miksi sä haluat mennä tuota jotain juttua kohti? Ja se on ehkä ollut itsellä ainakin nimenomaan sitä kypsymistä, että ne monet tavoitteet tai asiat, mitkä on jossain elämänvaiheessa kiinnostanut, niin ne ei ole kovin relevantteja enää, mutta ne on ollut silloin tietyssä mielessä tärkeitä. Ja silloin ne elää niin pitkään, kun sä tavallaan opit niistä sen jonkun jutun. Ja tietyssä mielessä se ehkä niin kuin self-help-kirjallisuus ja muu, mihin, jos nyt tällä johonkin viitataan, niin se on kuitenkin semmoista niin kuin aika geneeristä itsensä kehittämistä, jonkun verran psykologiaa ja jonkun verran taloutta ja menestys ja ihmissuhde ja da-da-da ja näin. Mutta se on loppujen lopuksi aika pinnallista, jos mä nyt mietin sitä, niin kuin, että minkä tyyppistä sisäduunia se oikeasti vaatii, että sä niin kuin lisäät itsetietoisuutta ja ymmärrystä itsestäsi syvemmin. Ja ne on nimenomaan työkaluja ja tärkeitä sellaisia tietyssä vaiheessa, mutta jos mä nyt luen jotain sellaista kirjaa, mikä on ollut jossain vaiheessa elämää itselle merkityksellinen, niin sitten saattaa näyttäytyä vähän sellainen, että no ei välttämättä enää niin kuin anna ihan sitä syvyyttä, mitä jotenkin kaipaa tai näin, mutta että ne on ehdottomasti ollut silloin tarpeellisia, ja sitten voi aina spekuloida sitä, että no en mä ois silloin ollut valmis niin kuin hyppäämään jotenkin tiettyjä vaiheita yli, että kyllä silloin on tarvinnut joskus nuorena tuolla mennä ja rellestää ja tehdä kaikenlaista, jotta on niin kuin oppinut siitä, mutta enemmän se, niin kuin sanoinkin, niin on ollut siitä alusta lähtien tavallaan sitä miksi-kysymyksen perkaamista, että minkä takia tämä joku asia mua kiinnostaa tai miksi mä haluan mennä tuohon suuntaan. Ja sitten kun siinä on niinku raadollisen rehellinen itselleen, niin siinä alkaa vähitellen niinku mennä oikeasti syvään päähän juttujen kanssa ja huomata itsestään sellaisia piirteitä, mitkä olisi saattanut helposti vähän niinku ohittaa tai pitää salassa tai antaa mielentasolta jonkun perustelun, että no tämä nyt on hyvä tässä tilanteessa, koska dadadaa. Ja sitten taas joku osa itsestään koko ajan, että ei vaan niinku tunnu ihan oikealle ja näin. Että, niin enemmän sellainen niinku reflektointipeili tuohon, että koko ajan tulisi mennä jotenkin uusille alueille ja vähän syvemmälle siinä, mutta kyllä ne niinku self-help-jutut toimii myös ehdottomasti. Että. Joo. Joo. Jees, hyvä. Hyvä vastaus. Mitä sä oot sit mieltä niin kun, siitä, että hetkinen, mä mietin just tota kysymystä, että mistä joku voi niin kun sit nopeammin, onko mahdollista nopeammin ymmärtää itsestään enemmän, ja millä tavalla sä esimerkiksi, sulla toi prosessi on ja evoluutio on kehittynyt siitä, että sä oot niin kun jossain tilanteessa hoksannut, että hetkinen, tähän suuntaan mä en enää halua mennä, ja se on jostain syystä, ja millä tavalla sun omaa miksi on niinku kehittynyt, koska mun mielestä on ollut tosi niinku siistiä niinku elää vähän sun kautta, vaikka kun sä oot tuolla metsässä ja kalasteleet, ja sit mä, että Jaakolla on tähän nyt varmaan luultavasti joku vähän syvällisempi syy, niinku, että se tuolla menee, että mitä mä sitä kaveria tunnen, niin ei se ole vaan silleen ollut, että no lähtee nyt tosta kalaa, vaan että se on varmaan niinku miettinyt tätä asiaa kans ainakin jonkin verran, että miksi. Niin voiko sä niinku paljastaa, että miten sun niinku, että vaikka, että miksi, että mitä kaikkea siihen liittyy, vaikka että sä oot mennyt vaikka paljon nytten, mitä sua on niinku seurannut vähän aikaa tässä lähistöllä, niin sä oot käynyt metsässä ja kalassa, ja niin mitä kaikkea esimerkiksi tohon liittyy sulla? Perus vastuunvälttelyä ja eskapismin tällainen näennäisesti kehittyneempi muoto, joka on sosiaalisesti hyväksyttävämpää kuin uhkapelit ja porno ja kaikki nämä muut. Mutta niin, siis lyhyitä vastauksia, jotka on aina vedenpitäviä, niin on tietysti niin kuin kaikenlaiset terapian muodot 5 grammasta sieniä erilaisiin keskusteluihin, mutta musta tuntuu, että se on aika vaikea konsepti jotenkin yleistää taas just sen takia, että niin kuin vähän sanoin, niin en mä tiedä, olisiko se ollut itsellekään jotenkin hyvä polku, jos jotenkin sen olisi mennyt eri tavalla. Että kyllä mä aina koen, että jälkeenpäinkin niin kaikki sellaiset jutut, mitä saattaa helposti vähän katsoa sillain niin kuin facepalm
meiningillä, että vitsi silloinkin, että olin niin kujalla, että miksi piti niin kuin totakin vielä vääntää ja tehdä ja näin. Mutta se on ollut kuitenkin siinä hetkessä parhaalla, sen hetkisellä jotenkin ymmärryksellä ja näin poispäin. Että kyllähän varmaan niin kuin keskeisin yksittäinen työkalu tuossa on taas niin kuin ympäröidä itsensä ihmisillä, jotka tekee sitä duunia ja niin kuin menee vielä niin kuin sipulissa pari kerrosta syvemmälle. Ja totta kai siellä on ihan hirveä määrä työkaluja, mutta ne melkein kaikki on tietyssä mielessä myös aika kivuliaita, tai siis sillain, että se ei ole sitten myöskään pelkästään sellaista niin kuin hyvää yläaaltoa, meininkiä, vaan kyllä ne melkein aina isommat oivallukset tai muut on vähän sellaisia, että kirpasee. Ja varmaan itselle se on ollut pitkän aikaa jo kuitenkin sellainen tietynlainen dilemma aina se semmoinen, että minkä verran sellaisesta kulttuuriohjelmoinnista ja kasvatuksesta ja muusta on syntynyt jotain sellaista niin kuin näyttämisen tarvetta ja sitä ja tätä. Ja kyllähän näitä, jos oikeasti katsoo ihmisiä, jotka tuolla painaa niin kuin todella lujaa jonnekin, niin ei ne ihan tasapainoisimpia kavereita ole. Ja tämä on niin kuin ihan, siis jos katsot taas urheilumaailmasta tai yritysmaailmasta tai muuta, niin siellä on melkein aina taustalla se joku vitsi trauma ja näyttämisen tarve isälle ja se ja tämä, että se on niin kuin jotenkin ollut aika selkeä sitten, kun on katsonut monia niin kuin omia, voisiko sanoa, idoleita tai semmoisia hahmoja, jotka on jossain vaiheessa niin kuin peilannut sitä, että vitsi miten siisti lifestyle tai vitsi miten siisti juttu. Ja sitten kun katot sitä niiden matkaa myös, niin se pikkuhiljaa koko ajan menee kuitenkin siihen, että niin joo, tällä pinnan alla oli pari juttua, mutta että nämä niin kuin vähän pinnallisemmat jutut syntyi tavallaan seurauksena siitä, että niin kuin oli vahva A-tyypin suorittaja tai uteliaisuus tai muuta tällaisia niin kuin ehkä enemmän psykologisia piirteitä. Mutta itselle se ehkä niin kuin toi koko maailma, että mennään kovaa ja statusta ja sitä ja tätä, niin on koko ajan ollut sitten se, että no mitä jos mä tietäisin, että mä oon niin kuin vuoden elossa, niin mitkä on sellaisia asioita, jotka niin kuin saa aikaan musta semmoista jotain niin kuin vielä intensiivisempää tunnemaisemaa, sellaisia kokemuksia, mitkä on niin kuin oikeasti merkityksellisiä, koska aika paljon sellaisista niin kuin hetkistäkin ja muuta, mitkä on jotenkin ehkä yhteiskunnallisesti merkittäviä tai tämän tyyppisiä, minkä eteen me usein laitetaan aika paljon aikaa, niin ei välttämättä sitten tarjoa yksilötasolla kuitenkaan ihan sellaista eheytymistä tai täyttymystä ja muuta. Niin se on itsellä aina ollut vähän sellaista, että minkä verran mä tavallaan siirrän tulevaisuuteen jotenkin sitä, että, niin kuin, että kyllä mä joka päivä tavallaan jokainen meistä tietää vähän niin kuin sillain, että nimenomaan, että vuoden päässä syöpädiagnoosi, niin mitä sä niin kuin oikeasti haluaisit tehdä. Niin että kuinka paljon me silloin haluttaisiin jotenkin uhrata ja laittaa sitä niin kuin vahvaa energiaa johonkin asiaan, mikä ei välttämättä ole sitten niin kuin ihan 100% kuitenkaan. Yes, muistikortti pärähti täyteen, niin meikäläinen jatkaa ränttiä niin siitä, mistä muistan. Mutta varmaan keskeinen ajatus oli, että toinen yksikkö on ollut se tavallaan muille antaminen ja semmoinen merkityksellisyys ehkä ulospäin tietyssä mielessä enemmän. Ja sitten se toinen puoli on ollut nimenomaan, että jos mä olisin tavallaan raadollisen itsekäs ja miettisin, niin kuin, että mitkä minun tarpeeni ja haluni ja kaikki tällaiset on, niin sieltä kulhosta on sitten löytynyt aika paljon sellaisia juttuja, mitkä on ollut itselle ehkä joku eheyttävä on hyvä sana just siinä, että sitten se efekti on sellainen, että joku kokemus, joka tekee sun olosta niin kuin kirjaimellisesti vähän kepeämmän. Että okei, nyt lähti 2 kiloa hartioista tuolla ja näin. Niin kyllähän siinä niin kuin luonto on sellainen peili, joka eroo ihmisistä siinä, että no, yksi ihan lempiajatuksia Ram Dassilta oli aikanaan tällainen, että kun sä meet niin kuin luontoon ja sä katot jotain tämmöistä mäntyä, joka on kasvanut niin kuin vinoon, niin sä vaan niin kuin oot sillä, että okei, se ei ole saanut riittävästi aurinkoa tuolta suunnasta ja okei, se on tästä syystä kasvanut tonne. Mutta heti kun sä tulet ihmisten niin kuin keskuuteen, niin sä alat niin kuin tuomitsemaan, että toi tyyppi on liian tollanen. Ja, etkä sä katso sitä tavallaan just sen kautta, että okei, toi on ollut joskus pikkulapsi ja se ei ole saanut rakkautta ja se on ollut tommonen. Ja sen takia, että siinä mielessäkin niin musta tuntuu, että luonto on ollut semmoinen tärkeä peili jotenkin tarkkailla sitä semmoisen ei välttämättä niin ihmis niin kuin fokusoituneen peilin kautta,
Ja siinä itselle kaikki nuo niin kuin sooloseikkailut tuolla erämaissa ja kalareissut ja muut on tietynlaista niin kuin kuunteluharjoitusta siihen, että mitä vähemmän siinä on tavallaan sitä tietynlaista ihmisvuorovaikutusta, niin klassinen ajatus siitä, että mitä hiljaisempi susta tulee, niin se enemmän sä kuulet. Et me on itselle semmosia yksiköitä, että jos mä oon tuolla 500 tuntia Koskenrannassa nyt kesällä niin kuin kattelemassa jotain tukkasotkia ja niin kuin vesiperhosten kuoriutumisia, niin mieli liikkuu hyvin sellaiseen erilaiseen paikkaan. Ja tietysti luonnossa ihan vaan se kompleksisuuden määrä jo itsessään niin kuin stimuloi hyvin fysiologisestikin aika erilaisia keloja. Niin se on ollut semmoinen jotenkin tosi tärkeä vaihe itselle, kun huomasta aika monta vuotta kuitenkin. Mäkin olen niin reissannut ihan helvetisti ja niin kuin painannut ja muuta, niin semmoinen tietynlainen integrointivaihe ehkä just myös siihen, että mitäs tässä nyt on, niin kuin, että enää ei olla ihan parikymppisiä, että nyt niin kuin voisi jo vähitellen alkaa jotain hiffaamaankin tästä hemmetin kosmoksesta, niin vähän semmoinen niin kuin tukevampi ajanjakso siihen ennen kaikkea kuunteluun. Et se on ollut itselle semmoinen aktiivisen meditaation muoto. Mä en ole ikinä oikein löytänyt sitä samanlaista sellaista paikkaa mielestä, vaikka jossain istumameditaatiossa ja näin. Mä näen ehdottomasti, että niillä on paikkansa ja ne on hyviä harjoitteita ja ne ajaa vähän eri asiaa, mutta sitten just itselle se, että jos mä tarkkailen, että miten mun mieli käyttäytyy jossain perhokalastus, niin se on hyvin meditatiivista toimintaa, missä se keskittyminen jotenkin tiputtaa sen tietoisen mielen pois pelistä ja sitten sieltä aukeaa vähän semmoisia tunneleita eri paikkoihin. Niin se on ollut ehkä vaan tavallaan tärkeä vaihe itselle ympäröidä itsensä sellaisella datalla, joka taas vähän syventää sitä jotain itsetuntemusta ja muuta sellaisella niin kuin omalla tavalla. Mutta ei se niin kuin ihan vahingossa tosiaan ole tullut, että kyllä ne itselle on ollut niin kuin ihan äärimmäisen merkityksellisiä hetkiä ja sellaisia, jotka on nyt taas mahdollistanut tietynlaisen uuden syklin tai muun, mikä on tullut sieltä. Että aikamoinen vapauden kaipuu itselläkin ollut ja sitten kun sitä on tutkinut niin kuin aika kaikki kertaa kaikki tappiin, niin sit sieltä ottaa taas vastuuta vähän erilaisen paikan kautta. Mutta se on ollut ehkä nyt semmoinen isoin tietynlainen oppiläksy, että vapautta on tullut tutkittua paljon. Nice. No joo, tosta me voidaan kysyä tuosta vapaudesta vielä. Mulla tulee vielä tuosta kysymys, että jos sun pitäisi laittaa niinku biohakkerin lenssit, lasit vielä päälle, niin mitä kaikkea sä näkisit niinku, että siinä luonnossa? Ja mä kysyn ton, koska mulla itsellä oli kans vähän samalla, mä samaistun tuohon siinä mielessä, että mä aloin itse kans tutkia, että mitkä jutut on tärkeitä. Ja sitten mulla tuli niinku tavoitteita vaikka silloin 21-22, että mä haluan elää 120-vuotias. Se oli silloin, nyt se on tietenkin upgradeattu, mutta se pointti oli. Sitten mä mietin just, että mitkä on niinku semmosia asioita, mitä mä haluan alkaa harrastaa tekemään, mitkä tukee kaikkia näitä muita tavoitteita tavallaan. Ja tanssi oli mulle yksi semmonen niinku iso juttu, että mä hoksasin, että hetkinen, että jos mä alan tekee salsatanssia ja jätän tämän koriksen, niin mulla paikat on varmaan ehkä paremmassa kunnossa. Ja sitten alkoi niinku huomaa just, että tässä on niinku niin monta aspektia, mikä tukee niinku mun hyvää elämää. Ja sitten just ihan niitä elämän merkityksellisiä hetkiä. Sä oot musiikin kanssa, sä oot jonkun parin kanssa, sä tanssit ja sä oot vaan niinku flowssa. Ja se on niinku sitä elämää tavallaan itselle usealla tavalla parhaimmillaan. Ja sitten se antoi semmoisen niinku vähän samalla tavalla kuin sulle toi luonto, mutta tietenkin myös monella tavalla eri tavalla. Ja sitten mä näin sen niinku myös niinku biohakkeroinnin näkökulmasta, että tanssi niinku on niinku hyvä, jos mä haluan elää pitkäksi. Ja pitää selkärangan hyvässä kunnossa ja lantiot. Ja mä pääsen niinku tavoitteellisestikin aukaisemaan enemmän kehoa, mikä on varmasti mulle parempi ja sitten kanssa käyminen ja sosiaalinen ympäristö ja se, että mä pääsen niinku miehenä vaikka viemään tässä nykyyhteiskunnassa niin tekee hyvää testosteronitasolla ja jne. Niin tuommoisen niinku biohakkerin lensin läpi, siinä on niinku monta juttua, niin sitten mä annan tämän pallon vielä sulle, koska tää voi niinku varmaan ehkä niinku myös antaa monelle ihmiselle silleen, että hetkinen, joo, enpä ole tullut tätä ajatelleeksi tästä luonnosta, että kuinka tärkeä juttu se on, ja kun mä tiedän, että sä pystyt niinku tarkkailemaan tuosta perspektiivistä, niin jos sä laitat niinku biohakkerin lasit päälle, niin mitä kaikkea niinku yksityiskohtaisesti, katsotaan riittääkö meillä tämä 2 tunnin muistikortti, mutta mitä kaikkea juttuja niinku biohakkerin näkökulmasta sä näet tuossa luonnossa?
No ehkä semmoinen hauska summaus on just se, että joku kysyy tässä multa yksi päivä, että mitä niin kuin jotain lisäravinteita sä nykyään käytät ja muuta. Ja sitten mä olin sellainen, että mitä veikkaat, kun mä oon tuolla niin kuin jossain Koskella, niin kuin, että kannanko mä sen jotain magnesiumpurkkia niin kuin mukana. Että tavallaan ehkä summattuna, niin se on kuitenkin niin kuin, se on meille lajityypillinen ympäristö. Ja kyllähän niin kuin ihan radikaaleimmassa positiossa voisi miettiä, että jos katsoo sitä niin kuin patologiaa vaikka erilaisiin... No siis mielenterveysongelmia ja kaikki, mitkä on niin kuin räjähdysmäisesti kasvanut ja näin, niin kyynissä iso elementti on vähän niin kuin se, että jos mä nyt menisin johonkin tuohon Korkeasaareen ja mä otan se niin kuin villin eläimen ja laitan sen johonkin vähän luontaiselta tuntuvaan ympäristöön ja näin, niin se alkaa ilmentää tiettyä patologiaa sen takia, että se ei ole sen koko niin kuin genetiikalle ja tuhansien vuosien historialle, niin kun se ei ole syntynyt sellaiseen ympäristöön ja se organismi kärsii siitä ja se ilmentää sen tietyllä tavallaan, niin meidän niin kun, tavallaan, jos biohakkerointia pohjimmiltaan miettii, niin ihan joka ikinen härveli sullakin tuolla, oli ne valoterapeut, nehän pyrkii tavallaan kaupunkiympäristössä mimitoimaan niin kun, meidän biologisia luontaisia tarpeita, jotka on sen niin kun, 200 000 vuotta tatuoitu tähän niin kuin kovalevyyn, niin ihan vaan niin kuin siitä jo perspektiivistä, että me ei edes käsitetä nimenomaan sitä, että niin kuin parhaimmillaankin jotkut meidän luomat ympäristöt tai muut, ne on niin kuin naurettavan pliisuja siinä just kompleksisuudessa, mitä joku niin kuin lusikallinen maaperä loppujen lopuksi sisältää. Ja totta kai itselle niin kuin monissa, sanotaan vähän, laajentuneen herkistyneissä olotiloissa, niin se jotenkin aina muistuu vielä entisestään, että mitä kaikkea se oikeasti tekee meidän aistijärjestelmälle. Totta kai näitä niin kuin voi aina perata siihen, että no niin, nyt noi havupuun fytonsidit menee meidän limpiseen järjestelmään ja parasympaattinen hermosto aktivoituu, niin kuin, että kaikki se on siellä, mutta itselle varsinkin, niin se ehkä keskeisin pala on nimenomaan se, että sulle jää enemmän aikaa nimenomaan siihen kuunteluun, jos sun ei tarvitse kuormittaa ja tavallaan rationalisoida niitä ilmiöitä. Että nimenomaan kaikki sellainen tarve jonkun stressin biohakkerointiin tai palautumisen tai tällaisten juttujen suhteen, niin se melkein niin kuin häviää. Eli jos mä oikeasti kattelen tuolla tähtiä ja on siinä nuotiolla ja kahlaan siellä vedessä ja juon lähdevettä ja näin, niin mä oon aika hyvissä, koska se ei pelkästään tavallaan hyvin fyysisesti tarjoaa asioita, vaan se on nimenomaan sitä primääriravintoa, sitä sellaista jotain, mikä niinku ruokkii sielua. et niinku se on semmoinen, niinku voitaisiin puhua ehkä jopa niinku joku tämmöisen niinku metafysiikan hakkeroinnista tai jotain vastaavaa, mutta niinku aistijärjestelmälle se on kuitenkin sellainen juttu, mitä me ei pystytä laitteilla ainakaan vielä millään tasolla niin kuin mallintamaan tai tuomaan, niin se on se isoin juttu, että se vähentää sitä niin kuin hakkeroinnin tarvetta tosi vahvasti ja se on varmaan se keskeinen, plus sitten nimenomaan se jotenkin luovuuden ja ajatusten ja muiden taso, niin se on tosi erilainen kuitenkin kuin kuution sisällä niin kuin tuolla jossain kattelee auringonlaskua ja näin, että se biohakkerilinsseillä niin varmasti on niin kuin se keskeisin, että ylipäätään sun aistijärjestelmä ottaa vastaan sellaista dataa, mihin se on niin kuin syntynyt kirjaimellisesti. Että se, ja sitten totta kai sitä niin kuin herkistyy siinä, että ei mulla ollut monista sellaisista piirteistä niin hyvää käsitystä kuin mitä vaikka tänä kesänä taas, kun mä oon tosi paljon tuolla, niin että miten sun vaikka näkökyky muokkaantuu sitten, kun sä oot tuolla jossain niin kuin luonnossa oikeasti pitkiä aikoja tai näin. Ja, niin ehkä enemmän se niin kuin punainen lanka tässäkin on, että kyllähän nyt jos niin kuin terveyttä miettii, niin sen ei tulisi olla niinkään niin, että me ollaan kaupungissa, mikä tunnetusti laskee sun elinikää ja bla bla bla, ja sitten me käydään jossain, vaan itse se on vähän niin kuin yrittänyt toisin päin. Että sillä tavalla, että sä oot suurimman osan ajasta, niin kun oot enemmän lajityypillisessä ympäristössä, ja sitten käy siellä niin kun kaupungissa. Että tää on ehkä just myös sitä niin kun, että jos itse on nyt
13 vuotta duunikseni joka päivä miettinyt terveyttä ja näin, niin realiteetit on vaan tota, että niinku, tämä on tietyssä mielessä se totuus, mutta se, että miten sä sitten niinku puhut siitä kaupunkilaisille ja kaikelle tälle, ja itseni mukaan lukien, jolla on niinku monta jalkaa kuitenkin täällä niinku kyberavaruudessa, niin toi on ehkä semmoinen tietynlainen niinku dilemma, mitä on pyrkinyt niinku jotenkin enemmän oikeasti tasapainottamaan sellaiseksi niin kuin elämäntapajutuksi myös, mutta tota, varmaan jotain vastasinkin jossain välissä. Joo, mä vielä kaipasin vähän semmoista niin kuin just, että myyt, että joo, no mutta siis lähdeveri on puhtaampaa ja sitä ei tarvii filtteröidä. Ja sitten sä annat tuommoisia niin kuin syvällisiä vastauksia, mihin pitää niin kuin oikeasti silleen niin kuin yrittää miettiä, että mitä sä Jaakko nyt oikein tässä tarkoitat. Että mä mietin, että sä saat sanoa, että niin on joo, havupuissa on semmoinen terpeinejä, mitkä tota, edesauttaa sitä, että meillä tota, nenä ja kaikki järjestelmät toimii ja me rentoututaan ja stressi laskee ja sitten tota, kun sä syöt jotain kalaa, puhdasta kalaa jostain joelta, niin siinä on parempia rasvahappoja kuin kasvatetussa Norjan lohessa luultavasti, eikö se näin ole? Kaikki on tavallaan totta, että niin kuin puhtaasti se niin kuin, vaan just villiruuat, puhtaampi vesi, puhtaampi ilma, niin että sä sitä sillä filterillä saa, niin kuin, että se on jotenkin se niin kuin, kuitenkin niin kuin parasta, mitä rahalla ei voi ostaa. Niin, joo. Toi on mun mielestä niin kuin jotenkin hyvin kiteytetty. Että. No toi on mielenkiintoinen. Tuosta päästään ehkä sitten siihen tuohon sun kysymykseen, sun ajatukseen, minkä sä jo heitit tuosta vapaudesta, niin kuin, että miten sä näet sitten niin kuin ehkä omassa elämässä, että miten sä tuut niin kuin integroimaan tai jatkossa, että tuutko sä niin kuin, millä tavalla toimimaan ja mitä oivalluksia kenties niin kuin herännyt sieltä just niin kuin vieläkin syvemmällä tasolla just tää idea, että hetkinen, että ehkä meidän pitäisi yrittää jollain tavalla integroida vähintäänkin luontoa enemmän meidän niin kuin toimintaa ja meidän elämää ja jne. Ja huomata se tärkeys niin kuin meidän terveydelle. Niin miten sä näet, että tulevaisuudessa, miten meidän kannattaisi toimia? Tai mitä sä niin kuin suosittelisit ihmisille? Tai miten sä näkisit, että me voitaisiin integroida tai mennä enemmän luontoon tai käyttää sitä enemmän hyväksi? Tai kun mun mielestä toisaalta se lähtee myös siitä, että ihmiset ymmärtää vieläkin syvällisemmällä tasolla just ton tärkeyden, just mitä sä sanoit tuossa, niin kuin ihan vaan konkreettisesti käytännön vinkkienkin kautta. Että joo, okei, että hei, luonnossa se laskee stressiä ja tota, puhdas vesi on hyvä juttu ja tota, puhdas ruoka ja villiyrtit ja jne. No tavallaan siis se menee tietysti kokemuspohjaisesti siihen, että jos sä nyt oot jonkun viikon tuolla haikkaamassa tai näin, niin sulla on aika hemmetin hyvä fiilis yleensä, jos ei nyt saada vettä ja oo kaikenlaisia muita vastoinkäymisiä, mistä ennen haastatteluakin puhuttiin. Näin poispäin. Välillä sattuu ja tapahtuu, mutta siis keskeisin pointti on vaan ymmärtää nimenomaan se, että tämän hetken 2020kin, jos miettii niin kuin terveyskeskustelua ja muuta, että se on tietynlaista mallintamista nimenomaan siitä, mikä on meille biologisesti se tietynlainen pohjatarve, niin olisi, että me oltaisiin enemmän ulkona ja niin kuin altistuttaisiin elementeille. Mä luulin, että pitäisi olla niin kuin maskit ja pestä käsiä. Älä nyt. Sitä se on myös. Viedäkö tänne sultaan? ei lähdetä nyt flirttailemaan sinne, mutta vaan siis se ehkä, että sitten jos se nyt hyväksyy ja niin kuin itsekin nimenomaan, että sit se on niin kuin ymmärrys siitä, että jos mä asun kaupungissa ja erilaisissa ympäristöissä, jotka kuormittaa mun järjestelmää hyvin loppujen lopuksi uudella tavalla ja näin, niin sit se on mun mielestä hyvin perusteltua lähteä miettimään sitä systeemiä, että no miten mä kompensoin tätä ja miten mä tavallaan hakkeroin. Mutta samaan aikaan muistaa, että se on vähän laastari päälle ajatus siltä, että sitten se on niinku jokaisen niinku paljon laajempi, totta kai tässä tulee kaikki muut ihmissuhteet ja ympäristöt ja että kuinka paljon sä voit integroida elämää sitä niinku luontoaspektia. Mutta itselle se on ehkä vaan korostunut just sen takia, että se tarjoaa niin paljon, että mä oon huomattavan paljon vähemmän tehnyt kompromisseja viime vuosina sen suhteen, että mä tavallaan vietän aikaa sitten sen kustannuksella kaupungissa ja muuta, koska saa enemmän tuloja tai sitä ja tätä, koska sitten lopullinen tavoite on kuitenkin, mitä mä nyt haluan tehdä, niin mä haluan höpöttää niille kasveille siellä metässä ja niin kuin, että se niin kuin antaa kuitenkin niin paljon, mutta varmasti jokaiselle vinkkinä on vaan se, että omassa mittakaavassaan niin altistuu enemmän elementeille. Ei siinä ole niin kuin mitään sen kummempaa. Käy enemmän uimassa luonnonvesissä, käy ottamassa enemmän aurinkoa, tee enemmän asioita ulkona. Niin kuin niissä on mitään tavallaan sinällään
kummempaa, mutta ainakin itselle se on vaatinut aika hemmetin pitkän matkan, että se arvostus just menee sillä tavalla, että ei vaan, että minä haluan haluta. Mm. Että se on semmoinen jotenkin kognitiivinen ajatus, vaan että se on just semmoinen, että mun niin kuin suurin piirtein keho gravitoi sinne koskelle, kun se on sillä tavalla, että tätä mä niin kuin tarviin tai muuta. Ja sitten ehkä semmoinen, kun kysyit siitä, että mitä sieltä on jäänyt ja näin, niin tää oli Daniel Vitaliksella oli musta hieno sanotus siitä, että jos sä meet niin kuin johonkin uudelle planeetalle, niin sä et niin kuin tiedä, että no okei, mistä materiaalista toi kivi koostuu tai näin. Se on niin kuin ihan uusi ympäristö ja sä oot vähän niin kuin yksin siellä. Ja samalla lailla musta tuntuu, että meillä myös semmoinen tietty vähän syvempi yksinäisyys linkittyy myös siihen just, että monelle joku metsä on aika pelottavaa ympäristö ja siellä on karhuja ja kärpäsiä. Niin kuin, että tämmöisen kuvahan me ollaan saatu niin kuin luontodokumenteista ja kaikki tää. Mutta sitten just se, että itsellekin niin kuin heti kun mä tuun tähän, niin joo, tuolla on iso takiainen ja mites nokkonen ja näin. Ja, että ne on sun kavereita. Että ne tavallaan on hahmoja ja sit kun sulla on intiimimpi suhde niihin, että mä oon kerännyt noita juuria ja tähän vuoden aikaan se tekee tätä ja tätä, niin siitä niin kuin ympäristön tarkkailusta tulee melkein niin, että ne jotkut kasvit tai sienet tai eläimet, niin niistä tulee vähän niin kuin sun kavereita. Ja se niin kuin täyttää semmoista niin kuin aika syvää jonkinlaista niin kuin yhteisöllisyyttä. Ja tää oli ehkä just se, että musta tuntuu, että ton jälkeen sitten ihmisten kanssa se vuorovaikutus, niin sulla on niin kuin vähän enemmän kuppi täynnä sillä jollain tasolla. Ja sitten sä voit niin kuin keskittyä myös mun mielestä enemmän siihen meidän niin kuin inhimilliseen puoleen ja niihin ulottuvuuteen ja tähän. Että se on varmasti itellä taas sitten se seuraava vaihe myös mennä taas enemmän tohon, koska sehän on niin kuin ihan mieletön rikkaus ja näin. Mutta että sitä on käynyt hakemassa ehkä vähän sellaiselta niin kuin jostain Maslowin kellarista nyt sitä hommaa, että tota, niistä tulee enemmän niin kuin sun liittolaisia, niin kuin McKenna sanoi. Mutta jotain tämän tyyppisiä. Joo, vau. Wow. Toi on tosi mielenkiintoinen joo, näkökulma ja perspektiivi. Ja tosi siististi sanotit ton idean, että et niin kuin luonnon voi nähdä niin kuin näinkin päin. Että mä veikkaan just, että... No, mutta tietin joku ihminen, joka kirjaimellisesti tuntee jokaisen kasvin vaikka sun niin kuin ympäristössä. Niin. Kun se menee sinne, niin no, se on niin kuin niin perustavalla tasolla erilainen kokemus. Että niin kuin jotenkin sillain, että sä alat niin kuin myös jotenkin ymmärtää ja aistia sinä, että mitä kaikkea siinä tapahtuu. Että kyllähän noi on ollut itselle niin kuin myös tosi mullistavia, että vaikka perhokalastuksessa ja muuta, niin sitten kun sä tarkkailet, että okei, nyt noi linnut tuli ja nyt tuolla kuoriutuu toi hyönteinen. Ja sitten, niin kuin, että sä alat nähdä sitä niin kuin jotenkin luonnon symbiooseja ja kaikkia vuorovaikutussuhteita ja muuta vähän enemmän. Vähän niin kuin se joku vanha mies, että okei, tuolla nyt laulaa valkoisia ketikkoja ja nyt kohta tulee sade. vähän niin kuin pieni aivastus jotenkin sitä maailmaa, niin jotenkin, että siinä on jotain, mikä kyllä kiehtoo tosi paljon semmoista niin kuin uteliaista mieltä. Joo, tosi siistiä, siis joo, kyllä niin kuin ihan fiiliksistä tuosta ideasta kyllä. Ja onhan toi nyt huikea siis todellakin, että niin kuin itse on niin kuin amatööri tuossa, että kiehtoo itseäkin, niin kuin olisi tosi siistiä oppia enemmän just tuntea kasveja ja sieniä ja jene ymmärtää, että miten niitä voi käyttää ja syödä ja jene ja muuta. Mutta sitten entäs sitten tulee niin kuin tämmöisenä niin kuin deittailu ja ihmissuhdeasiantuntija niin kuin kysymys, että miten sä oot niin kuin parisuhteen, mä tiedän, että sä oot ollut pitkään parisuhteessa ja miten te ootte niin kuin sen tasapainotellut ja millä tavalla niin kuin sun kumppani tukee tätä miten sä ylipäätään oot, niin kuin, mitä sä oot ajatellut niin kuin siitä aspektista, että miten te ootte vaikka sen tasapainotellut? No musta tuntuu, että meille on aina ollut aika selkeää se, että, tai itselle varsinkin ollut tosi selkeää jotenkin raamittaa se niin kuin Jaakko-tila tai näin. Ja sitten totta kai kumppani on siinä myös hyvä ja tykkää myös onneksi siitä tavallaan omasta ajasta tai näin, että siinä on niin kuin hyvin tilaa sille, että ollaan tavallaan omassa hommassa ja sitten tullaan yhteen ja luodaan siinä sitten yhdessä jotain lisää. Ja kyllä se niin kuin on varmasti itsellekin aina välillä se tulee oikein niin kuin selkeästi vähän niin kuin tarpeesta, että sitten mä huomaan, että parisuhde on hyvä peili siinä, että jos sulla on vähän niin kuin joku kinnaa tai näin ja sitä katot just sillä, no okei, nyt voisi lähteä kalareissulle. Tai niin kuin, et siinä ei ollut sinällään mitään ongelmaa niin pitkään, kun se just
on tullut semmoisesta niin kuin, ei eskapistisesta paikasta, vaan niin kuin siitä just, että se on niin kuin mulle se juttu, missä mä käyn itteeni läpi. Ja totta kai me nyt niin kuin luontoillaan kimpassa tosi paljon ja kaikki se, että siinä ne intressit kohtaa. Mutta ehkä keskeisimmin se on just se, että niin kuin kumpikin ymmärtää, että mikä sen niin kuin itsensä läpikäynnin merkitys on. Ja siihen ne muodot aina vaihtelee ja välillä me ollaan taas sitten hyvinkin tiiviisti ja käydään hyvin paljon niin kuin interaktio ja keskustelua ja näin, mutta että kyllä itselle se on aina ollut jotenkin tärkeää poistaa jotenkin kaikki hälinä, että mä pääsen jotenkin syvemmälle, että se on ehkä itselle aina ollut vähän haastavakin, että sitten suurin piirtein niin kuin himaa pitää olla siivottu ja kaikki jotenkin, että mä voin mennä siihen jonkin asiaan syvemmälle, mutta sitten kun mä menen, niin sitten mä oikeasti pääsen siinä myös, mutta se on ollut jotenkin semmoinen ehkä se luontoympäristönä ja näinkin, niin semmoinen nimenomaan hälinän poisto ja nimenomaan se kuunteluharjoitus, mutta kyllä me kimpassa pyöritään tuolla sienessäkin. Joo, ei, se tulee niinku, myös tässä niinku ihmissuhdeperspektiivissä toi perspektiivi, että niinku, me tiedetään, että on tosi tärkeää, että sulla on hyvä suhde itseesi ja sitten sulla on niinku ystävää, hyvä suhde ystäviin ja mentoreihin ja romanttinen suhde ja sitten sulla on ehkä johonkin korkeampaan voimaan kenties. Mutta sitten mä aloin niinku tuossa kelaan just tota suhdetta niinku luontoon, että tota mulle ei tullut niinku kenenkään niinku ihmissuhdeekspertin suusta siis sitä ideaa, että voiks niinku, kuinka paljon ja kuinka syvällisesti esimerkiksi ymmärtää, oivaltaa vaikka sen luonnon kautta, kun niin kuin me nähdään niin kuin ihmissuhteet peilinä. Ja sitten kun sä aloit puhumaan tosta, että hetkinen toi sieni alkaa puhumaan sulle, tai toi tota luonto, joku kärpänen siellä, tai joku tikka, tai joku tota puu, jne. Niin sitten sä aloitkin niin kuin hetkinen. Että sitten sulla alkaa ollakin niin kuin paljon enemmän noita suhteita, niin näin niin kuin ihmissuhde perspektiivistä niin kuin tosi mielenkiintoinen ajatus se, että mitä kaikkea, kun me tiedetään jo, että niin kuin vaikka joku sun romanttinen suhde, kuinka paljon se voi itsessään jo peilata sulle jotain aspekteja susta itsestäsi, niin kuinka paljon sitten kaikki nämä luontosuhteet voi kenties peilata sulle susta itsestäsi jotain. Niin onko sulla tullut niinku... Mulla on tohon yksi semmonen hyvä mindfuck. Tää oli niinku Arthur Haynesin ajatus tästä, että edes ihmissuhteet ei ole pohjimmiltaan niin intiimejä kuin se, että sä syöt jotain. Koska sä kirjaimellisesti laitat jonkun asian sun sisälle ja teet, että parhaimmillaankin sä käyt kuitenkin sen niinku jonkun sisällä, mutta että sä niinku jää sinne tai muuta. Että se on sillä lailla oikeasti myös aika diippi ajatus, että miten niinku loppujen lopuksi intiimi asia se on, miten me vuorovaikutetaan. Ja kirjaimellisesti niinku vaikka ruokakin, niin jos se vie niinku ton tyyppisille tasoille, niin siitä aika nopeasti alkaa aueta sitä, että ei hitto, että meikä on niinku palaa planeettaa tyyppisesti, että mä kerään täältä asioita ja luon tämän niin kuin instrumentin siitä, mutta ehkä se niin kuin keskeisin ajatus on ainakin itselle ollut just toi, että siitä tulee jotenkin ihan tosi makea fiilis, kun sä opit jotenkin luomaan vuorovaikutussuhteita elävien olentojen kanssa. Sitähän se pohjimmiltaan on. Että niin kuin totta kai siinä on ollut pitkään itsellä kaikenlaisia just, että jos mä nyt käyn jossain lähteellä, niin se on vähän niin kuin kiitollisuusharjoitus ja muistuttaa just omaa mieltä siitä, että okei, suurimmassa osassa maailman maita ei ole ihan hirveällä hyvällä kondiksella tämä niin kuin puhdas vesi ja nää, että vittu miten etuoikeutettu meikä on, että täältä tulee niin kuin äitimaan nännistä nyt niin kuin parasta maitoa ikinä ja niin, että jotenkin se niin kuin vielä korostaa sitä, että se pitää mukanaan jonkun tämmöisen vähän isomman yksikön, vaikka kiitollisuuteen liittyen, että se ei ole niinkään se kiitollisuuspäiväkirja, vaan se voi olla just taas joku aktiivinen muoto sen saman asian muistuttamisesta, mutta sitten siihen on tullut enemmän just semmoista niin kuin ihmettelyä ja jotenkin sellaista, varsinkin kasvien kautta se on itselle, että niin kuin mikä tyyppi tämä on, että mikä tämän niin kuin rooli tässä on. Mm. Että eläinten kauttahan pystyy ehkä jossain määrin vähän helpomminkin jotenkin ymmärtämään, että miten ne niin kuin tanssii keskenään. Mutta sitten jotenkin, että okei, että miksi tämä kasvi ilmestynyt tähän ja miksi sitä seuraa tämä ja mitä nämä niin kuin tekee tässä. Niin toi kaikki on ollut ehkä semmoista justiinsa, että sit sä vähän tutustut niiden organismien maailmaan, ja sitten sulla on vähän niin kuin sä oot investoinut jotenkin vähän niin kuin jonkun palaa itsestäsi, niin se on se kodikkaampi fiilis ainakin itselle tulla johonkin ympäristöön, jossa mä tavallaan tunnen. Mm. Niin kuin kirjaimellisesti taas niin kuin sana, mä tunnen ton kasvin. Mm. Niin kuin, että ei mä tiedän, tai niin kuin vaan, että siinä on semmoinen niin kuin tietty vähän syvempi linkki.
Joo, ei tosta herää taas tosi monta juttua. Vielä tämmöisenä tohon vielä tolleen tommosena tarkentavana tai yhtenä ideana, kun ajuvaskasta esimerkiksi mun mielestä puhutaan siinä mielessä, että niin kun, niille, jotka ei tiedä, tämmöinen niin kun psykedeellinen juoma, sitten on semmoinen teoria olemassa, että niin kun, et jotkut shamanit kertoo sitä ideaa esimerkiksi, että niille on niinku kirjaimellisesti tavallaan, mikä on länsimaisessa tosi niinku outo ajatus, että jotkut kasvit olisi pystynyt niinku kertoa niille, että miten niitä käytetään ja mikä niiden tarkoitus on. Ja sitten just jossain tuommoisessa ajuvaskajuomassa voisi niinku ajatella, että no ei tässä kyllä oikein muuta selitystä ole, että miten on sen löytänyt tai miten se on kehittänyt. Nyt kun sä oot ollut niin, niin pitkä aikaa luonnossa, niin onko sulla herännyt tommonen niin itselle ajatus, että hetkinen, että sä oot niin kuin, tavallaan, pystytkö sun intuutio kehittyä jollain lailla niin siinä mielessä esimerkiksi, että hetkinen, nyt tulee niin intuutio, että tässä on joku yhteys, mitä ei ole ennen nähnyt esimerkiksi, nyt kun täällä on ollut enemmän, että pystytkö sä niin itse näkemään, että toi voisi olla mahdollista, että noin olisi käynyt tai noin olisi toi vaikka jotkut tietyt vaikka kasvit löydetty tai mitä sä oot mieltä? Mun mielestä se on ehkä taas palaa siihen niin kuin aistijärjestelmään, että kyllähän me jokainen ymmärretään, että just jos sä nyt otat Gandalfin kanssa vähän saatsikuppia ja huppu aukeaa kosmokseen, niin ympäristö alkaa jotenkin näyttäytymään vähän sellaisella tasolla, mitä sä et välttämättä ole niin kuin arkitietoisuudessa miettinyt, että sä voit niin kuin nähdä jonkun asian niin erilaista perspektiivistä. Ja sitten samassa mielessä, niin eihän meillä ole mitään käsitystä siitä, että mitä nyt joku Shipibo-heimon jäsen, joka on elänyt viidakossa 80 vuotta. Niin miten se aistii sen ympäristön, kun se on niinku katsonut, miten se tikka laulaa siinä niinku 80 vuotta ja sitten niinku tietää, että 6 minuutin päästä koppakuoria niinku tuo tästä jonkun jutun. Niinku, että tavallaan ehkä enemmän se pointti tossakin on se, että siellä tai niinku aika pitkän aikaa meidän kehityshistoriasta meillä ei ole ollut tarvetta sanallistaa asioita niin paljon. Ja nythän meidän koko kulttuuri on vaan, että no mikä se terpeeni oli. Se on tämä tietyn tyyppinen 5-6 glykosidididiterpiini. Niinku, mutta ei se ole se asia. Niin. Sehän on vaan niinku termi jollekin niinku yhdisteelle tai näin. Mutta jos miettii, että sä aistitkin sitä jotain ilmiöä tai kasvia tai muuta enemmän niin kuin vaikka ajallisesti ympäristössä, missä kaikki muut ja koko kulttuuri on luotu sen ympärille, niin totta kai kaiken maailman niin kuin pelkästään vaikka kasveista, jos miettii, niin siinä geometriassakin on jo ihan hirveästi dataa. Että niin kuin eri kasvit eri kehitysvaiheissa, niin kuin kuinka vanhoja kasveja ne niin kuin tavallaan evoluution näkökulmasta on, ne luo erilaista geometriaa. Ja sitten sä pystyt jo sen pohjalta vaikka vetämään aika monenlaisia johtopäätöksiä. Ja jos niin kuin ajatusta jalostaa, niin pelkästään se, että joku, joka vaikka visuaalisesti aistii paljon tarkemmin, että mikä merkitys tällä on. Että voihan mäkin nyt suoraan sanoa, että okei, noi tietyn tyyppiset kasvit, ne sitoo typpeä maaperään, niillä on tällaiset lehdet ja näin poispäin. Okei, se on niin kuin pieni palanen jotain kokonaisuutta, mitä joku on voinut kehittää, että okei, nyt kun tässä on tämä pieni nyanssi ja tähän tulee vähän tätä tämmöistä jotain hartsia tähän pintaan, niin se tarkoittaa tätä ja tätä. Niin sit voi kuvitella, että mitä joku ihminen, joka on sukupolvelta toiselle siirtänyt tuommoista tietoa, niin se alkaakin hiffata, että no okei, tässä on tämä tietty liaani, että no, mitäs Saku-Petteri, jos pystyt vähän pataa porisemaan, niin mä enkä hakee tuolta vähän lehtiä, niin voitaisiin tehdä vähän erilainen saunakalja tässä nyt. Niin tavallaan, että siitähän se on tietyllä lailla lähtenyt. Mä en tiedä, onko se niin konkreettisesti välttämättä, se ajatus, että se ei välttämättä ole ollut niinkään konkreettisesti niin, että joku kasvi on nyt kuiskannut ja näin. Ja voihan se olla sitäkin ja kaikki tämäkin on varmaan mahdollista. Mutta enemmän se ehkä kuvaa mun mielestä sitä, että meillä ei ole oikein meidän kulttuurissa ymmärrystä siitä, että miten herkästi meidän aistijärjestelmä pystyy poimimaan tietoa, joka on myös eri muodossa kuin kielellisessä muodossa. Ihan vaan niin kuin suoran kokemuksen kautta. Että se jo itsessään on aika psykedeellinen tila, kun joku tuolla on nyt kerännyt vitsi kaakaopapuja viikon syömättä jossain ja näin, niin kyllä sun aistijärjestelmä herkistyy eri lailla sille ympäristölle. Ja totta kai siinä on se komponentti, että kaikissa näissä kulttuureissa on ollut niitä niin kuin voimakasveja, jotka on ollut tämmöisiä niin kuin teacher plants. Eli se ajatus on ollut, että ne niin kuin jollain tavalla avaa meidän sensorista järjestelmää niin, että me aistitaan tai poimitaan sitten erilaisia luonnon viestintätapoja
eri tavalla, että tämä on niin kuin klassinen, Paul Stamatsilla taisi olla tämmöinen esimerkki, että hänen veljensä oli tämmöinen niin kuin ihan huippunero jossain Yaleissä ja näin, ja sitten luki Stamatsin kirjaa, My Ceiling Running, sienistä kertova kirja ja näin, ja hänellä on villejä teorioita siitä, miten sienirihmastot on niin kuin luonut alkuperäinen internet ja sitä ja tätä. Ja sitten tämä veli oli tälle Paulille sillä, että hei, että sä nyt voi niin kuin väittää, että niin kuin luonto on niin kuin elossa tai niin kuin tavallaan organismi jo itsessään. Ja sitten tämä Paul oli sillä, että niin, että sinä, joka ajattelet ja oot syntynyt luonnosta, väität, että luonto ei voi olla niinku älykäs. Että tuossa on nyt jotain mikä... Niin, että tavallaan sekin on meidän aina hyvä muistaa, että me ollaan tultu tästä maasta ja synnytty. Ja me ollaan tavallaan ainakin omasta mielestä aika fiksuja ja näin. Niin se, että me ei tavallaan kuulla tietynlaista puhetta ja kommunikaatioa, mitä eri organismien välillä tapahtuu, niin ei tarkoita sitä, etteikö ne puhuisi. Ja se on ehkä sitten enemmän se mysteeri, että millä tavoilla me avataan meidän aistijärjestelmää niin, että me aletaan poimimaan noita juttuja. Ja erilaiset molekyylit nyt on ainakin siihen yksi välin. Joo. Onko tuosta tulee kysymys, että onko sulla, puhuttiin tuossa aikaisemmin kaakaosta vähän, että just se, että mikä fiilis siitä tulee, jos niinku sitä herkistelee. Ja itsekin olen kokenut silleen, että siitä tulee niinku erilainen fiilis kuin jostain muista kasveista tai että siinä on jotain niinku erikoista, mitä ei pysty niinku sanoittamaan ehkä välttämättä, mutta jos sen pitäisi, niin se avaa sydäntä tai jotain. Niin onko sulla jotain lempi superfoodeja? Tai sä puhuit voimakasveista tai tämmöistä niinku master plants tai healing plants, niin onko sulla tullut eteen jotain uusia tai onko se jotain, mistä olet tällä hetkellä fiiliksissä tai tehtiin tuollainen pieni kakaodrinkki, niin ehkä se on. Niin onko sulla tällä hetkellä jotain uutta tai mistä olet ollut fiiliksissä tai mitkä ovat olleet ne tärkeimmät? No itse asiassa jätkälle vanhana kuubalaisena sikarimaistrona, niin just laitoin fermentoitumaan omia tupakoita tuossa ja näin, että näissäkin on niinku paljon sellaisia tullut itselle eteen, että just joku, niin kuin, että minkä ihmeen takia niin kuin eri kulttuureissa vaikka joku tupakka on kasvina. Miksi se, niin kuin, taas jos sitä ei mieti sillain, niin kuin kaikki ekonomia ja päihdepuoli ja nikotiini ja näin, vaan että minkä takia alun perin se kasvi on ollut se, joka on jotenkin niin kuin saanut ihmisten huomioon ja näin, koska se tuottaa nikotiinia lehdilleen vähän niin kuin kasvin torjunta-aineena, joka on käytännössä myrkyllinen eri organismeille ja bla, mutta silti meillä on nikotiinireseptorit yli joka solussa. Ja niin kuin, että mikä juttu tässä on ja näin, niin noi on ehkä enemmän semmoista tutkimusmatkaa itselläkin siihen, että kun mä viljelen ja kasvatan jotain ja tarkkailen, niin sit mä tavallaan yritän taas nimenomaan ymmärtää, ei pelkästään niin kuin sen kielen kautta, vaan suoremman kokemuksen kautta. Ja no kurpitsat on nyt toinen. Okay. Meikällä on aika huikeita kurpitsoja nyt takapihalla, niin se on ehkä semmoinen niin kuin just nyt, mitä odotan, että se ei mene nyt varmaan viikko pari, niin pääsee tekemään niin kuin eeppisiä vitsi kurpitsakookoskeitot on niin kuin semmoinen juttu. Mutta et ehkä siinäkin mielessä se on myös vähän, että joo, totta kai vaikka kaakaa tähän vuoden aikaan, niin kuin ihan super tärkeä juttu ja niin kuin antaa itselle paljon ja näin, mutta ehkä se on niin kuin laajentunut just enemmän tommosiinkin juttuihin, että en mä niin kuin joskus ole ehkä niin ollut jostain kurpitsoista innoissa, että sit se niin kuin tulee jostain sillä, että okei, nyt mä alan saada vähän niin kuin kiinni taas, että vitsi, tää kasvi kasvaa nopeasti ja mikä tää juttu nyt on ja sitä voit ruveta vähän niin kuin jotenkin vahvistamaan tai kyseenalaistamaan jotain asioita, mitä sä oot oppinut taas enemmän sitten vaikka sen tavallaan kemian ja tieteen ja kaiken sen kautta, että okei, tästä syystä tämä käy järkeen tai mitä ikinä. Että no ei ole missään nimessä niin kuin poissulkevia tekijöitä, että musta tuntuu, että joku Richard Feynman hyvin sanoi, että sit kun sä niin kuin tavallaan kartoitat maailmaa niin kuin sen tieteen kautta ja näet, että sä nimenomaan ymmärrät, että no toi terpiini tekee tätä ja tätä ja tätä, niin sä vaan arvostat tavallaan enemmän sitä just sen takia, että se ei niin kuin itellä on myöskään se, että sillä ei olisi jotenkin enää niin paljon arvoa tai näin, vaan enemmän ehkä semmoista niin kuin synkkaa noiden kahden maailman välillä, mutta mitä mä nyt mainitsin? Tupakat ja kurpitsa. Ja no siinä on niin kuin ihan päällimmäistä. Kyllähän se nyt aina on kaikenlaista pientä, mutta noi oli semmoiset niin kuin vahvimmat, mitkä tuli mieleen. Nice. Joo, eli en mä tiedä, pitäisikö tässä alkaa summailla. Eli jos mä niinku oon ymmärtänyt, niin summaukseksi, siis immuniteetin vahvistamiseen suosittelet käsidesiä,
ja maskia. Ja, et jos mä nyt oikein niinku sua ymmärsin, niin tää ois niinku Jaakon virallinen suositus. Jono niinku oli lätinää. Viinaa hantuihin. Okei, okay, mutta joo, onks tuleeks mitään, ehkä tämmösenä viimeisenä Tim Ferriss-maisena kysymyksenä, että onks ollut niinku, onks ollut fiiliksissä mistään niinku kirjoista tai podcasteista viime aikoina, onks mitään hyviä tämmösiä niinku suosituksia, käytännön vinkkejä jostain tietyistä niinku podcasteista tai kirjoista tai ajattelijoista, mitä on tullut niinku käytyä läpi, onks mitään? No varmaan menee vähän tämmösiä, joku Kempen podcasti ja no, Last Dancet ja tällaiset niinku perus. Että, mä katsoin aika paljon itse asiassa kesän mittaan myös kaikenlaisia niinku urheiluun liittyviä dokkareita. Ja se on, niin, se on ollut aina ehkä itselle myös semmoinen, että on ollut kiinnostavaa jotenkin tutkia ja mallintaa tuommoisten niinku huippusuorittajien jotenkin sitä, että miten ne ajattelee ja mistä se on niinku kummunut se jotenkin drive tai näin ja niinku sitä storiaa, mutta ei varmaan, tai sanotaan näin, että ei ihan heti tuu mieleen mitään, ehkä sen verran vähän on myös tullut nyt kulutettua ihan viime aikoina. Muutamia jotain noita dokkareita kautta sarjoja on mennyt, mutta ei semmosia, että se ihan suoraan nousisi tuolta nyt mieleen. No se JFK-leffa oli hyvä. Sen mä katsoin ihan hiljattain, Oliver Stonein pätkä. No, jonkun Free Solon katoin uusiksi. Se oli hyvä kyllä pätkä ja näin, mutta ei ole nyt mitään ehkä sellaista niin kuin, että this is the shit -tyyppinen. Unelmia onkimassa perhokalastuspodcast ja tämän tyyppisiä vähän ehkä spesifimpejä itselle, mutta ei oikein mitään mainin arvosta nyt. Joo. Onko sulla? Ei siis mä oon jotenkin Jordan B. Peterson, ja sitä mä oon kuunnellut paljon, ja Luke Story on yksi podcasti, mitä mä oon kuunnellut kanssa. Siinä on jotenkin semmoisen hyvän... No, hyvä style, mä tykkään. Niin, mä tykkään. Se on semmoinen tosi autenttinen ja hyvä meininki, ja mä oon tavannut pari kertaa sen kaverin, ja mun mielestä sillä on hyvä vieraita, ja itseään niin kuin mielenkiintoisia aiheita kanssa. Mun mielestä ne on ollut, ja sitten jotain Ben Greenfieldin niin kuin juttuja kuunnellut, ja nyt enemmän itse asiassa etsin just jotain deittailuja ihmissuhteisiin liittyviä, että alkaa kuuntelemaan enemmän niitä kanssa. No sen voi ehkä tipputtaa sen Neil Straussin Truth. Niin, Neil Strauss, joo. Verran, kun mä sen luin, mutta se on kyllä jos ihmissuhteisiin tai tällaiseen niin kuin sisätyöpuoleen haluaa tutustua ehkä vähän enemmän just semmoisen psykologian ja ehkä jossain määrin tämmöisen, on vähän ehkä vierasta sanaa trauma tietyssä mielessä, se on vähän painava, mutta tämmöisen niin kuin kasvuvaiheisiin liittyvien juttujen tiimoilta, niin se on niin huikea kirjailija vielä, että se oli kyllä hyvä kirja. The Truth, Neil Strauss. Joo, sitä mä en itsekään lukenut, mun pitää lukea sitä. Ja, mutta mä oon kuunnellut sen podcastia just Tim Ferrissin kanssa, missä se kävi läpi esimerkiksi sen omia kirjoja, mistä se on ollut fiiliksistä, mistä se on niin kuin ammentanut inspiraatiota siihen. Nekin mä kirjoitin läpi, mä en muista nyt niitä, mutta siinä oli niin kuin muutama, mistä se on itse niin kuin saanut paljon ideoita siihen mun mielestä, että Truth-kirja ja sitten myös itse omaa elämää. Silloin on mun mielestä mielenkiintoinen se idea, että sillä on niin kuin lapsi ja se on niin kuin tehnyt vielä silleen, että se on niin kuin suurin piirtein sen jokaisen lapsen hetken niin kuin sillä lailla ottanut nauhalle, että että niinku se on jotenkin nauhoittanut tai pitänyt niinku päiväkirjaa joka päivästä, mitä siellä lapsella on käynyt. Ja siinä niinku herää erilaisia kysymyksiä, mutta mä tiedän, että sen niinku intentio oli lähinnä se, että kun itse usein, niinku, jos mennään vähän tuohon ihmissuuden maailmaan, niin usein meille käy silleen, että meillä saattaa olla jotain traumaattisia hetkiä meidän lapsuudessa, mutta sitten meidän ainut puolustusmekanismi siinä vaiheessa, kun me ollaan vaikka 6-vuotiaita, on vaan niinku pyrkiä unohtaa se, jos ei siinä ole joku isä ja äiti, joka on niinku kysymys, että Jaakko, hei, mitä nyt tapahtuu, että näytät vähän on niinku surulliselta, että alles kertoa, niin jos emme päästä siinä tilanteessa niinku aukaisemaan tai kertoo meidän tunteista, niin sitten se jää vaan semmoisena tunnemuistona ja me unohdetaan se, ja sitten se vähän jää semmoisen niinku muistilapun kanssa. Sitten siinä hetkessä, kun sulla on elämässä vähän enemmän rakkautta ja läsnäoloa ja sä pystyt käsittelemään tämän, niin sitten tämä saattaa pulpahtaa alitajunnasta joskus ulos, mutta ei sekään välttämättä. Tai sitten jonkun muun niin kuin voimakasvin kautta kenties. Mutta se idea siitä, että ihan hauska idea silleen, että se Neil Strauss ajatteli, että hänpä niin kuin ottaa ylös kaikki, mitä sillä lapsella on tapahtunut. Että jos se haluaa itse mennä sitten johonkin lapsuuden muistoihin tai hetkiin, niin sillä on niin kuin semmoinen tietty niin kuin data-pankki siitä. Että siinä,
siinä on ihan mielenkiintoista. Sitten se vaan niin kuin, joo, toisaalta tulee taas mieleen just, että voisiko siinä olla vaan läsnä sille. Mutta siinä on tommoset niin kuin tasapainottelu, mutta ihan mielenkiintoinen perspektiivi kyllä. GoPro vaan rintaan, kun imettää. Niin, että jos itkee, niin sit sä muistat, että... Tää oli se 24. marraskuuta. Nänni kylmy. Ja sitten tuli itku. niin, että siitä nyt johtuu tää, että et pystyy ihan elämään ihan samassa followssa, mutta joo, no joo. Hauskaa jauhamista. Joo. Näillä puheilla, hei, kiitos kaikille teille, kun olette katsonut. Älä vielä stoppaa, ei ole mitään kiirettä. Mä vaan siis tässä kiittelen kaikkia kuuntelijoita, katselijoita. Mahtavaa, että ollut mukana seurassa. Laittakaa ihmeessä podcast-seurantaa ja jakakaa Jaakko ajatuksia. Ja onks Jaakko, sut löytää varmaan jaakkohalmetoja.com ja Instagramissa ja Facebookissa ja Snapchatissa. Ja... Mutta onks mitään loppuajatuksia tähän, loppukevennystä, mietintää, mitä haluat vielä jakaa? Tai onks jotain projektia, missä oot mukana? Tai haluaisit, että joku tukisi jollain tavalla kenties? Tai... Ei, kalalle. En mä mitään apua tai... Ei vaan, aurinko rupes paistamaan ja kaikki on hyvin seuraavia seikkailuita kohti, mutta ei kai muuta. Niin. Jos sait jotain, niin kommentoi. Se voi olla meikäläisen pyyntö. Niin, okei, joo. Et me laitan tää siis video tulee myös YouTubeen, että jos kuuntelet tätä, niin YouTubesta löytyy Mikko Kemppe YouTube-kanavalta, niin tuu kommentoimaan ja tuu keskusteluun mukaan, ja jos heräsi jotain kysymyksiä, niin käy siellä kysele. Ei mitään. Kiitoksia ja päivän jatkoa teille. Nice. Todella iso kiitos, kun katsoit jakson. Laita ihmeessä kanavani tilaukseen ja kerro tästä kavereille ja eteenpäin somessa. Ja kiitos vielä, kun olit mukana.